Tiesitkö, että vappu on paljon enemmän kuin simaa ja ilmapalloja? Se on saanut nimensä pyhältä Valburilta, yhdeltä historian mahtavimmista ihmeiden tekijöistä. Hänen elämänsä oli täynnä mystiikkaa. Hän tyynnytti raivoavia myrskyjä, kesytti petoja ja toi yliluonnollista valoa pimeisiin metsiin. Vielä tänä päivänäkin hänen haudastaan kerrotaan valuvan parantavaa pyhimysöljyä. Kutsu Saksaan ja merimatkan ihme. Vuonna 748 pyhä Bonifatius, joka toimi kirkon organisoijana Germaniassa, lähetti vetoomuksen Wimbornen Apperissalle. Hän ymmärsi, että pelkkä munkkien suorittama evankeliointi ei riittänyt vakiinnuttamaan uskoa pakanallisten heimojen keskuudessa. Tarvittiin naisia opettamaan, hoitamaan sairaita ja näyttämään esimerkkiä kristillisestä perhe- ja yhteisöelämästä. Walburg vastasi kutsuun ja lähti matkaan yhdessä pyhän Lioban ja noin 30 muun nunnan kanssa. Walburgin matka Englannin kanaalin yli on yksi hänen elämänsä tunnetuimmista yliluonnollisista tapahtumista. Matkan aikana alus joutui raivoisaan myrskyyn, joka uhkasi upottaa koko seurueen. Merimiehet olivat epätoivoisia, mutta Walburg säilytti järkkymättömän rauhansa. Hän polvistui laivan kannelle ja rukoili hartaasti, minkä seurauksena meren kerrotaan tyyntyneen välittömästi. Tämä meren tyynnyttämisen ihme on nähty teologisena vahvistuksena hänen lähetysasemaansa. Se rinnastettiin Kristuksen suorittamaan myrskyn tyynnyttämiseen, ja se antoi Walburgille välittömän auktoriteetin merimiesten ja paikallisten asukkaiden silmissä. Ihmeen seurauksena häntä on perinteisesti pidetty merenkulkijoiden suojelijana, ja häntä on rukoiltu apuun kaikenlaisissa luonnonvoimien aiheuttamissa hätätilanteissa. Saavuttuaan mantereelle Walburg matkasi Antwerpenin kautta Mainziin, jossa hänet ottivat vastaan Bonifatius ja veli Willibald. Hänen alkuaikansa Saksassa kului Bischofsheimin luostarissa, jossa hän sopeutui uuteen ympäristöön ennen kuin hänelle osoitettiin oma vastuualueensa Heidenheimissa. Walburgin merkittävin elämäntyö tapahtui Heidenheimissa, jonne hänen veljensä Winibald oli perustanut kaksoisluostarin. Tämä oli poikkeuksellinen instituutio, jossa munkit ja nunnat elivät erillisissä siivissä, mutta yhteisen johdon alaisuudessa. Winibaldin kuoltua vuonna 761 Walburg nimitettiin koko luostarin johtajaksi, mikä teki hänestä yhden tuon ajan vaikutusvaltaisimmista naisista Euroopassa. Walburgin johtajuus Heidenheimissa oli yhdistelmä käytännön hallintoa ja syvää hengellistä ohjausta. Luostari toimi alueensa sivistyksellisenä keskuksena, jossa opettiin paitsi lukemista ja kirjoittamista, myös maanviljelyksen kehittyneitä menetelmiä ja lääketiedettä. Walburgin hallintoa leimasi hyveellisyys, nöyryys ja viisaus. Hän oli äiti ja sisar alaisilleen, ja hänen kerrotaan toimineen välittäjänä ja rauhantekijänä paikallisten yhteisöjen välillä. Walburgin rukouksen voiman uskottiin olevan niin suuri, että se pystyi murtamaan pimeyden voimat, mikä johti myöhemmin hänen maineeseensa noituuden karkottajana. Elinaikana suoritetut ihmetteot ja parantaminen. Walburgin elämäkerrat ovat täynnä kertomuksia ihmeistä, jotka tapahtuivat hänen rukoustensa ja läsnäolonsa seurauksena. Nämä teot eivät olleet pelkkiä yliluonnollisia näytöksiä, vaan ne palvelivat aina evankeliumin sanomaa ja kärsivien lohduttamista. Yksi tunnetuimmista kertomuksista sijoittuu yöhön, jolloin Walburg kutsuttiin erään ylimyksen kotiin, jossa tytär teki kuolemaa. Saapuessaan talolle häntä vastassa olivat isännän raivokkaat metsästyskoirat, jotka uhkasivat repiä hänet kappaleiksi. Walburg pysyi täysin tyynenä ja ilmoitti, ettei hän pelkää, sillä Jumalan suojelus on häntä vahvempi. Koirat eivät koskeneet häneen, ja päästyään sairaan lapsen vuoteen ääreen, Walburg rukoili koko yön. Aamulla tyttö heräsi täysin terveenä,
mikä johti koko perheen syvempään uskonnolliseen herätykseen. Walburg yhdistetään ikonografiassa usein 3 viljantähkään. Legendan mukaan hän paransi vaikean nälänhädän aiheuttaman sairauden vaivaaman naisen antamalla tälle vain 3 viljantähkää, jotka moninkertaistuivat hengellisesti ja fyysisesti, tuottaen tarvittavan ravinnon ja terveyden. Tämä ihme symboloi Jumalan huolenpitoa ja Walburgin roolia maan hedelmällisyyden suojelijana. Se loi myös kytköksen vanhoihin agraarikulttuureihin, joissa Walburgia alettiin pitää maanviljelijöiden ja hyvän sadon suojeluspyhimyksenä. Merkittävä ihme oli myös jumalallinen valo, joka täytti luostarin käytävän, kun nunnat olivat tulossa kutsumaan apperissaa illalliselle. Walburg oli uppoutunut rukoukseen niin syvästi, että hänen huoneestaan säteilevä valo valaisi koko rakennuksen, mikä tulkittiin merkiksi hänen pyhyydestään ja läheisestä suhteestaan Jumalaan. Kuolema ja reliikkien translaatio. Walburg nukkui pois 25. helmikuuta vuonna 777, tai joidenkin lähteiden mukaan 779, Heidenheimissa. Hänet haudattiin veljensä Winibaldin viereen luostarikirkkoon, ja hänen hautansa muuttui heti paikalliseksi pyhiinvaelluskohteeksi. Kuitenkin veli Willibaldin kuoltua vuonna 786 devotion Walburgia kohtaan väheni hetkeksi, ja Heidenheimin luostari alkoi rappeutua. Noin vuonna 870 Aistettin piispa Otkar päätti kunnostaa rapistuneen Heidenheimin luostarin. Töiden aikana työmiehet kohtelivat Walburgin hautaa epäkunnioittavasti, talloen sen päälle ja liaten sen. Samana yönä Walburg ilmestyi piispalle unessa ja nuhteli tätä ankarasti hautansa häpäisemisestä. Hän varoitti antavansa merkin piispan laiminlyönnistä, ja seuraavana aamuna osa kirkon uudesta katosta romahti. Säikähtänyt piispa järjesti välittömästi juhlallisen sovitusmenon ja päätti siirtää pyhimyksen reliikit Aistettiin, missä ne olisivat paremmassa turvassa. Tämä siirto, eli translaatio, tapahtui 1. toukokuuta 870, ja se on historiallisesti ratkaiseva hetki vappuperinteen synnylle. Paavi Hadrianus II kanonisoi Walburgin tämän tapahtuman yhteydessä, ja toukokuun 1. päivästä tuli hänen tärkein muistopäivänsä Pohjois- ja Keski-Euroopassa. Pyhän Walburgin öljy, vuosisatojen yliluonnollinen ilmiö. Yksi Pyhän Walburgin merkittävimmistä ja tieteellisestikin dokumentoiduista erikoisuuksista on niin sanottu Pyhän Walburgin öljy, Oleum Sanctae Walburgae. Ilmiö havaittiin ensimmäisen kerran vuonna 893, kun piispa Erchanbold avasi haudan ottaakseen sieltä reliikkejä Monheimin luostariin. Haudasta paljastui, että Walburgin luut olivat puhtaat ja niiden pinnalla kimalteli kirkasta, makealta tuoksuvaa nestettä. Kemialliset analyysit ovat osoittaneet sen olevan koostumukseltaan puhdasta vettä, mutta se sisältää pyhimyksen jäännösten läheisyyden vuoksi uskottuja parantavia voimia. Öljy alkaa vuotaa haudan kivilaatasta vuosittain lokakuun 12. päivän tienoilla, päivä, jolloin reliikit siirrettiin haudan kiviseen syvennykseen, ja lakkaa vuotamasta 25. helmikuuta pyhimyksen kuolinpäivänä. Aistettin benediktiininunnat keräävät nesteen hopeisiin kouruihin ja astioihin, laimentavat sen pyhällä vedellä ja jakavat sitä pienissä lasipulloissa pyhiinvaeltajille. Ilmiö on jatkunut lähes keskeytyksettä yli 1000 vuoden ajan, ja se on tehnyt Aistettista yhden kristikunnan merkittävimmistä pyhiinvaelluskohteista. Pyhän Walburgin haudan kautta tapahtuneita ihmeitä on taltioitu vuosisatojen ajan niin kutsuttuihin ihmekirjoihin. Erityisen vilkasta dokumentointi oli 1600- ja 1700-luvuilla, jolloin barokin ajan vahva uskonnollisuus nosti ihmetteot keskiöön. Näissä aikakirjoissa on raportoitu monenlaisia parantumisia,
jotka ovat vahvistaneet Walburgin mainetta kaikkien sairauksien lääkärinä. Esimerkiksi vuonna 1721 tallennettiin tapaus, jossa Franciscus Kerr sai puhekykynsä takaisin nautittuaan pyhimysöljyä hartaudella. Ja samana vuonna lordi Ambrosius Josephus Lane toipui vaikeista nivelvaivoista ja kihdistä. Myöhemmin 1800-luvulla Müller-nimisen miehen kerrottiin parantuneen lähes täydellisestä sokeudesta öljyn avulla. Öljyä on hyödynnetty myös naisten vaivoissa. Jo 1600-luvulla Jakob Kretzer kirjasi ylös tapauksia, joissa öljy toi avun vaikeisiin synnytyksiin. Käytännössä ihmiset ovat hyödyntäneet tätä ihmeellistä nestettä joko nauttimalla sitä sisäisesti tai voitelemalla sillä ulkoisesti sairaita kohtia, kuten silmiä tai korvia. Monet näistä parantumisista on vahvistettu virallisilla todistajanlausunnoilla, mikä on ylläpitänyt pyhimyksen kulttia halki vuosisatojen. Miksi me juhlimme? Vappu on historiamme kenties omituisin ja kerroksellisin juhla. Se on kuin aikamatka, joka alkaa varakuninkaan tyttären ihmetteosta, kulkee läpi pakanallisten taikojen ja päättyy nykyajan iloiseen karnevaaliin. Mutta kuka tämä nainen todella oli? Walburg tuli suoraan 700-luvun Englannin valtapiireistä. Hän syntyi pyhimysten voimaperheeseen. Hänen isänsä oli Wessexin varakuningas Richard ja hänen veljensä Willibald ja Winnebald olivat myös aikansa merkittävimpiä hengellisiä vaikuttajia. Kuvitelkaa tätä tilannetta. Walburg olisi voinut elää ylellistä elämää hovin suojissa, nauttien varakuninkaan tyttären etuoikeuksista. Sen sijaan hän seurasi perheensä jättämää perintöä ja luopui elämästään hovissa. Hän valitsi vaarallisen matkan tuntemattomaan ja lähti kesyttämään pakanallista Eurooppaa aseinaan vain usko ja sivistys. Juuri tästä jalosukuisesta rohkeudesta syntyi se voima, joka muutti myrskyt tyyniksi ja sai myöhemmät sukupolvet näkemään hänessä toivon symbolin. Kun siis seuraavan kerran nostatte vappumaljan tai asetatte ylioppilaslakin päähänne, muistakaa, että te ette juhli vain kevättä. Te kannatte mukananne yli 1000-vuotista perintöä, tarinaa rohkeasta varakuninkaan tyttärestä, joka uskalsi kohdata myrskyn ja jätti nimensä ikuisesti suomalaisten huulille. Vappu ei ole vain päivä kalenterissa. Se on todiste siitä, että ihmeet, olivat ne sitten hengellisiä tai yhteisöllisiä, elävät meissä edelleen. Mitä mieltä sinä olet tästä Walburgin tarinasta? Haluaisin kuulla mielipiteesi. Kiitos videon katselusta ja hyvää ja iloista vappua. Nähdään taas seuraavan videon parissa.